Eli keskeisimpiä asioita, mitä mä haluan tuoda tämän ravintovalmennuksen aikana sun tietoisuuteen, on se, että mikä merkitys ravinnon laadulla on. Se on semmoinen oikeastaan aika häilyvä termi, häilyvä asia, mistä tosi harva ravintovalmentaja tai lehti tai mikään julkaisu oikeasti puhuu. Meillä on hirveä määrä erilaisia ravinto-ohjelmia, dieettikoulukuntia, mutta juuri kukaan ei puhu ravinnon laadusta. Mitä se niinku oikeasti tarkoittaa? Ja ravinnon laatu, jos te kysytte ihan tahansa keltä kokilta, oikeasti perehtyneeltä ravitsemusasiantuntijalta, niin se tarkoittaa puhtautta ja ravinnerikkautta. Saat käytännön esimerkkejä, mitä nämä tarkoittaa niiden sun keskeisimpien ruoka-aineiden kohdalla, maidot, leivät, lihat, vastaavat. Mutta yleisesti sen voi linjata näin. Ruokaa, mikä on mahdollisimman alkuperäistä. Sitä on prosessoitu mahdollisimman vähän, sitä ei ole valkastu, siihen ei ole lisätty lisäaineita, sitä on käytetty torjunta-aineita, kemikaaleja lisätty, eli kaikki einesruuat vastaavat, niin totta kai itsestään selviä. Ne ei ole kovin alkuperäistä ja hyvää ruokaa meille. Mutta käytännössä tämä tarkoittaa monesti sillä kaupassa luomulaatuista ruokaa. Eli sellaista ruokaa, minkä valmistamiseen ei ole käytetty erilaisia synteettisiä kemikaaleja. Se on puhasta se ruoka. Toinen juttu, mistä puhutaan paljon, on ravinnon alkuperäisyys. Eli että ne lajikkeet, mitä me syödään, olisi mahdollisimman voimakkaita. Semmoisia, jotka selviää tuolla luonnossa. Eli nyt kun me syödään paljon jotain hedelmiä vaikka, missä ei ole ollenkaan siemeniä, vastaavia lajikkeita, niin ne on aika pitkälle jalostettuja, tämmöisiä hybridilajikkeita. Monesti tosi makeita, koska se stimuloi meidän makuhermoja hyvin. Mutta se ei ole hirveän alkuperäistä. Eli tämmöisiä juttuja käydään jatkossa läpi. Kun sanon esimerkiksi, että suosin luomulaatuista ruokaa, niin silloin toi funktio monesti. Se, että se on puhasta. Ja ehkä hyvän perspektiivin voi antaa monelle se, että länsimainen ihminen syö keskimäärin 5-7 kiloa erilaisia torjunta-aineita, lisäaineita, kemikaaleja, mitä meidän elimistö ei todellakaan ole sopeutunut hyödyntämään. Ja tämä on semmoinen juttu, mikä saattaa antaa perspektiiviä siihen, että miksi myös näihin juttuihin olisi hyvä keskittää huomiota. Se on sitä laatua.